Mä kyllä palasin tuossa hetki sitten niin 90-luvulle, että kun mä menen kotiin, niin pitää kaivaa Tamagotchi esille. Mutta minkälaisia fiiliksiä sulle nousi pintaan? No se on nippanappa, siinä on varmaan laittomasti. Varmaan jotain viinaksia viety diskoon melkein sitä aikaa. Oliko se sullekin niinku tuossa vyössä vai missä se oli? Se on ollut hupussa varmaan ja jemmassa jossain. Miten mä en tajunnut tota? Miten Sebu? Mulla tulee mieleen lähinnä ajat, kun isi ei antanut mopoon, niin sit piti ajaa kaverin mopolla ojaa. Ja sit soi Paradise City. Sä oot selkeästi ajanut pakkasella ilman kypärää, sä oot just sen oloinen jätkä. Hei, Sebun esitys kuoroinen nähdään hetken kuluttua, mutta ennen sitä nähdään, että miten tämä kuoro treenasi. Sebu halusi nimittäin viedä oman kuoronsa haukkaamaan happea kotikulmilleen Helsingin Kallion ja Brahen kentälle. Eli hyvät katsojat, seuraa alppikurlinkia Brahen kentällä Kalliossa. Ollaan me herrasmiehiä ja annetaan naisten aloittaa. Mulla on todella vahva usko tuohon kuoroon ja tähän meininkiin, että oikein hyvä fiilis. Kuoro koko ajan tiivistyy ja tunnelma on ihan katossa. Teillä on erikoistehtävä, koska kilpailu päättyy tasan. Molemmat teistä poimivat toisen noista tölkeistä ja sitten luette ääneen, että mitä siinä tölkissä lukee. Nyt lähtee. No, Elvis, suspicious mind! Vasen! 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 2, 3! Vasen! Mä väitän olleeni 8-vuotiaana yksi kovimpia Elvis-faneja Suomessa. Mä olin meinaan itse tehnyt leikekirjankin, missä ehkä äiti saattoi vähän avustaa, koska en ole itse ihan kauhean näppärä käsistä. Ensimmäistä liidiä laulaa tässä kappaleessa Toni. Mä olen siis Toni Raimo, 22-vuotias laulaja, laulun tekijä Helsingistä. Musiikki merkitsee mulle koko elämää. Päivä alkaa sillä lailla, että mä herään, mä rupean tekemään biisiä, sit jossain vaiheessa muistan syödä, sit mä teen vähän lisää biisiä, sit mä saatan syödä vähän lisää ja sit mä teen taas uudestaan biisiä ja sit sen jälkeen menen bänditreeneihin. Mun motiivit tehdä musiikkia on tehdä musiikkia. Mä sanoisin, että mä itse koen silleen, että mulla on aika puhtaat motiivit just sillä lailla, että mä niinku haluan tehdä musiikkia ja nimenomaan niinku toteutua sen musiikin kautta. Että niinku, mua ei hirveästi kiinnosta semmoinen niinku julkiksena oleminen tai sellainen, niinku, että se tulee siinä sivussa, jos se tulee. Toista liidiä ja stemmoja vetää tässä biisissä ja tuotan koko jutun hyvin niputtaa yhteen kuoron kanssa on Markus. Jotenkin nyt tuo jännitystä se, että pääsee sitten itse laulamaan sitä solistiosuutta siihen ja se on varmasti semmoinen pieni lisä siihen sitten, mutta mä luulen, että se on vaan positiivinen juttu. Pidemmittä päätä, musta tuntuu, että tää oli oikea ratkaisu, oikea paikka, oikea biisi ja sunnuntai vedetään niin hyvin kuin me pystymme ja se pitää riittää. Hetken kuluttua nähdään, kun Helsingin kuoro pistää lanteet keinuaan Elviksen tahtiin. Ja muista, että Helsingin kuoron treeneistä löytyy lisämateriaalia Nelosen netistä, nelonen.fi/kuorosota. Ja jokaisella kuorolla on muuten myös omat Facebook-sivut ja siellä fanimaaret kasvaa räjähtävää vauhtia, eli kannattaa käydä tutustumassa. Kohta nähdään.